niin, vittu ei näky. Eikö tästä oikeesti pääse tonne? Saatana. Kolme. Älkää vittu nähkö. Älkää nyt saatana nähkö. Nyt saatana. Noniin. Katsotaanko tää auki? Onneksi ei ollu. Onneksi ei ollu. Ui saatana. Let me be. Tää on niinku järkevintähän on se, että sit kun vituttaa tai jengi on, niin juoksee vaan tiedätkö ympäriinsä, niin se auttaa tässä pelissä. Sillä pääsee pitkälle, kun muistaa vain juosta ongelmia karkuun. Don't mind me. Mene sille puolelle. Ei tuolla, oi että, tuolla on, tiedätkö mikä tuolla on, siellä on generator. Älä nyt saat, ai! Siinä meinas käydä hassusti. Tönäse sitä. Älä nyt. Noni ja ohi. Kaikki saatana. Kaikki ohi. Tästä tuli kunnon selviytymistä. Ei perkele! Noniin. Älä ole kyykyssä kun nyt vastaa. Hyppää ja hyppää siitä ja hyppää siitä ja yli. Näin. Ja sitten ei hitto, mä luulen, että on mettää. Disinfektoit sen ja sitten bandaget siihen. Täällä on lisää rakentelupanoja. Monta tästä tulee nyt kun mä avaan tän? Avaa! 2! 3! Hän vittu menee, ai saatana! Vittu pure. Noniin. Ei vittu alkaa ole väsynyt. Noniin. Noniin, mitäs veikkaatte monta nyt tulee? 1 vaan. 2! Vittu toi! Saatana. Yhtäkkiä vaan sieltä. Älä nouse! Näin. Yhtäkkiä vaan hyppää sieltä alle. Se olisi kiva. Ui saat! Onneksi toi ovi meni kiinni. Muuten, jos me oltais jääty tän kaa tänne huoneeseen, niin se olisi ollut henki pois. Noniin. Ja hevikin saattaa stäkkerää tuolta jotain. Näin. Joo. Au. Toi ei ollut kivasti tehty. Se melkein tuhos meidät aivan täyden. Ota siitä, mä en jaksa. Mä en halua ottaa sulta käkeä. Miten me käydään tälle crossbow'lle äijälle antaa?
Ei mene nyt. Näin. Voitetaan ilmaa ja backstapataan toi tuohon. Näin. Ja sitten on meidän hetki. Ui perkele. Näin. Sitten täällä on jotain rottia ja tyyppejä, jotka heittää räjähteitä meidän päälle. No se meni hyvin. Ja okei, no kivasti tässä. Me ei tarvii lähteä kerään. Me vaan lähdetään tästä suoraan ylös. Kato. Näitkö mikä väistö? Täällä on tällainen. Ei nyt sitä. Hei! Rotat voi mennä nyt muualle. No niin, totta kai se ei puikasella. Näin. No niin, ja totta kai me kuollaan tuolle. Syytän tota rottaa. Morjesta. Pääsisin mä tosta. Ui, kato, helposti päästä. Mennään tästä näin. Mennään tonne. Ensin mennään niinku. Ei, mistä mä mukaan otin noita damaget. Näin. Sitten mennään tänne. Täällä on chest. Rakantoi. Aha. Se osaa vielä tikkaan. Rotta ei onneksi osaa. Missä täällä on? Siinä. Noniin. Saa tulla. Au! Ei saakaan tulla. Ei, stamina ei riittänyt. Levikin saatan. Ja siitä! Helpot pois. Ai että. Eikä ollut yhtään juustotettu. Ei yhtään. Katsokaa nyt. No pakko pitää tää. Tuli soistuu. Tää se 6.12 kulkue. Tää on varmaan just se kulkue. Ja noin, näittekö kuinka aggressiivisia oli? Kävi päälle juman kautta. Hei, tuolla on tommonen. Käydääs tuolla. Täällä on tällainen. Hei, et nyt, no niin, ja nyt sieltä tulee. Mä vaan tulin tän. Ash of War. Anshete. Ai se seuraa tänne. Ui, niitä on 2. Sitten on vielä toikin. Kapelkaa toistenne kanssa siinä. Ui, perhana.
Toinen tappoi toisen. Noniin. Nyt on mun hetki. Ai perhana. Ui. Näin. Helppo. Oliks tää näin helppo peli viimeksi kun mä pelasin? En tiedä kans. Helppo peli.